Niin, meillä on kuule raksahommat edes. Päästään laittamaan laituriin kantamaan painavia esineitä. Tämä on behind the scenes of Kannonkoski Meet. Kyllä, ensimmäistä kertaa ikinä näe, että minkälaisia valmisteluja tähän menee. Niin, vai että kun satas vähän? Tulispa niitä sadepilviä. Laiturikin, vaikka vielä pitää laittaa. Mitkä ne? Tikkaat, portaat. Laskeutumisalusta ja sitten alkaa tämä pellon niittäminen. Viime vuonna kaadot grilli ja nyt hajotit ruohonleikkuri. Mitä helvettiä, miten voi olla, että tää terä lähtee irti tosta vitun leikkurista? Siihen jää tommonen ajamaton pläntti nytten, mitä vittua? Melkein kun saadaan kaikki hoidettua kunnolla, niin tekniikka pettää. Näin. Tämä pääty menee järveen ja tämä pääty menee pumppuun. Oletaan, että pumppu on täällä. Missä pumppu on? Pumppu ei ole täällä. Pumppu lienee ylhäällä. Eikä täällä. Vittu! Voi olla näin vaikeet. Ei se ole tuolla. Nyt te on vesipumppu kateissa. Missä se vesipumppu on? Kellarissa, okei, se on siellä. Se on pumppu. No niin, nyt löytyy. Pumppu, että nämä. Loistamme. Katsotaan lähteekö se toimimaan. Joo. Ja näin me saamme saunaan vettä. No niin. Valmistelut miittiä varten on tehty. Vähän jäi nurmea tuohon, mutta ei se haittaa. Huomenna alkaa. Päivän ranta on kaljan veto zone. Kannonkoski, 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 Kannonkoski. Ei sosiaalisia ihmisiä ole. Kannonkoski, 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 Kannonkoski. Tää on paikka mihin me tullaan. Kannonkoski, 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 Kannonkoski. Mitti jengi ruoka huoltamolle rullaa. Kannonkoski, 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 Kannonkoski. Kannonkoski, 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 Kannonkoski. Kannonkoski, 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 Kannonkoski. Päivä lähestyy. Uusi kaunis päivä eikä miittijengiä missään. Toistaiseksi. Toistaiseksi. Mutta itikat on kyllä täällä. Itikat on kyllä täällä. Täällä on vähän niinku muidenkin takaa jo itikoita. Ja ensimmäisenä maalissa Team Niku! Suokalijaa! Tervetuloa! Ennen kuin mä otan kassini tuon pakkarista, niin mä varaan itselleni kahjaa. Kyllä! Miten olit eilen livessä ja tänään miitissä? No, kakseri päivää. Katos. Salaman nopea. Ja maalissa kakkosena Team Pohjois-Karjala! You made it. Tervetuloa. Kiitos. Hyvä sisääntulo. Ja kolmantena maalissa Team Rambo and Jesse. Terve. Hello. Tervetuloa tänne
haastattelukorneriin. Täällä meillä on... Kuka sinä oletkaan? Kyllä tiedätte. Kyllä tiedätte. Kuka sä oot? Mä oon Niku. Tervetuloa haastatteluun. Kiitos. Mahtava saada itse Sami Kuronen tänne piinapenkkiin. Yleensä kädet ihan levällään, mutta nyt ei. Fuck you. Olen Lennu. Tunnetaan Leevinä, Westestinä. Mies, jolla on monta nimeä. Olen kuuluisa katutaiteilija, joka tykkää olla sisällä. Et kadulla. On vaan yksi vastaus tähän sun kysymykseen. Johtaja. Minä olen Naksu. Luoksor. Minä olen Depe. Myös tunnetaan nimellä Martti Mahtileuka, Sea of Thieves-sarjoista. Sä tiedät, kuka mä oon. Minä olen Paavo, ja olen tämän mökin omistaja. Sinä olet ollut minun kanssani täällä laittamassa tätä mökkiä. Miksi et sinä tunnista, kuka minä olen? Minä olen Jami. En Jakki, vaan Jami. Minä olen Rosa. Minä olen Petski. Mä oon Susse. Tervetuloa haastatteluun, Susse. Mitä sä odotat tältä miitiltä eniten? Murskaan sinut kuin mitättömän maan matosen. Paljon ryyppäämistä, saunomista ja kivojen kavereiden kanssa hengailua. Tässä on ollut paljon haasteita. On ollut haasteita. Tänä vuonna on puhdistuskausi. Mun täytyy korjata ongelmia. Mm-hmm. Tänä vuonna... Jessen pojupillua. Uudestaan. Uudestaan. Enemmän kaljaa, mitä viinaa. Ei tappeluita, ei draamaa, ei murjotuksia, ei valituksia. Ei. Ei huolia. No, mä odotan, että sää paranee, koska tällä hetkellä se on aika paska. Minä odotan meiltä erityisesti hauskaa aikaa kesällä kavereiden kanssa. Sen takia tämä on paras aika vuodessa. No sitä, että grillataan, saunottaan. Saunomista, grillaamista. Juua, pelattaa erilaisia pelejä, sammuttaa ja toistetta. Erittäin hyvää ruokaa ja saunomista ja raakea. Ja pidetään paljon hauskaa. Ja nyt ihan rehellisesti varmaan kyllä saunomista eniten. Siis ihan oikeesti, koska niinku toi saunominen on ihan parasta niinku jengillä saunominen ja siellä vähän ryyppääminen ja tälleen. Ja sitten voi mennä tuohon uimaan ja laiturilla. Niin se on niinku ihan parasta. Se on huikeeta. Sitä mä ootan. Kyllä, se on itse asiassa toi uinti ja Kaljaleenan synty. Mä odotan uimista ja saunomista ja kaljanjuontia ja unohtumattomia hetkiä rakkaiden ystävien kanssa. Odotan, että tää on mun nopein kannon koskimiitti. Mä lähden jo huomenna. No, mikä on miitin ehdoton ykkösruoka? Ne ovat siemet. Ykkösruoka on vaihteleva. Se on vaihteleva tuote. Se on välillä ollut makkara. Grillimakkara. Se on useimmiten ollut makkara. Se on varmaan makkara. Mä veikkaisin, että se on tänne vuonna myöskin makkara. Rustikahan se. Mä vastaan silti. Jessen pojupillu. Yllättävä vastaus. Mielestäni myös. Ehdoton ykkösruoka itse asiassa. Nyt mennään yllättävän terveellisellä tavalla, että niin kuin mä olen tykästynyt kovasti grillimaissiin, että lyödään grillille tommonen grillimaissi. Sitten paistellaan sitä hieman, että se kypsenee ja muuttuu vähän ruskeaksi ja sitten pyöritellään sitä merisuolassa. Eli siinä se terveyshyödyt katoaakin, mutta se on oikein maukasta silleen, että kokeilen suosittelen. Suosittelen kokeilemaan kaikille, jotka eivät koskaan maistaneet grillimaissi. Sellainen fresh. Se on toi Alekok kyllä. Kuutin mutsin tekemät ruuat on aina parhaita täällä. Mutta kyllä ne, ehkä ne pekonisienet, ne on jotenkin semmonen harvinainen herkku täällä. Varmaan semmonen lustikan doppelpeppelinen pakasta pizza. Se on se. Klassikko. Se on klassikko. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Sä tiedät kyllä mikä se ruokakin on ja se on ne pekonisienet. Ne on oikeesti ne pekonisienet, koska ne oli niinku... Ne oli viime vuonna niin uskomattoman hyviä. Niitä vedettiin niinku useampana päivänä. Sienet on vitu. Se on se pattaa. Se on muuten, sitä kukaan muu ei ole vielä sanonut, joten ne ei ole ehkä odottanut, että patta on tulossa. Tappeleeko pata ja sienet keskenään vai onko ne ihan eri kastissa? Siis pataa voi vetää missä vaan miitissä. Missä vaan miitissä, minne Nakso tulee, niin siellä on pataa. Mutta
sieniä, niitä vedetään grilli ääressä kannonkoskia. Niitä vedetään täällä näin. Sieniä ei vedetä vaikka uutena vuotena tai jossain yksittäisessä sillaistujaisessa. Sienet on niinku niin omassa sarjassaan kyllä. Joo. Mikä on huonoin asia kannonkoskella? No ne on varmaan nuo pilvet, mitä täällä näin ulkona tälläkin hetkellä. Aika 2-5 miitti tällä hetkellä, niin kuin, että... No tällä hetkellä se on kyllä pilvistä rapuulla, mikä tulee mahdollisesti. Mutta siitäkin pääsee nopeasti ohi, kun ottaa vähän se koskekarva. Heräämisen päivä! No joka päivän täällä herätään, mutta... Do your thing. Että... Tänne ei pääse junayhteydellä suoraan. Huono ruohonleikkuri, itiikat. Nämä vitu itiikat. Vihon itiikoita. Nämä vitu itiikat. No ihan perissä. Itiikat. Vitun syöjättäret. Itiikat on oikeesti se huono asia. Se on oikeasti se huono asia. Niitä on aivan saatanasti. Huonoin asia on se, kun jengi ei tule toimeen. Että niin kuin riidellään ja valitetaan. Nämä ihmiset, mitkä tässä mukana tulee, nämä nyt on aivan perseestä. Soslai. Mitä ilman miitti ei ole täydellinen? Siis, mä oon täynnä rakkautta. Mä oon täynnä rakkautta. Soslai. Slaite! Kas on Tapio! Sly Cooper. Joo. Tapio. Soslai. Luottamus, rakkaus, pettymys, yhteinen menneisyys. Onks toi sun vastaus? Ei saa unohtaa myös kudosviiniä. Tärkeintä. Jos ei olisi toisiamme, niin olisi aika perseestä. Niin, yksinään täällä. Yksi en olisi täällä. Se on se porukka, yhteisö. Niin, yhteishenki. Se on niinku oikee, absoluuttinen totuus on tämä. No täydellinen sanoi ei ole kuitenkaan missään tapauksessa, että tuskin se on minkään kanssa täydellinen. Kaljaleena. Joo. Kaljaleena. Siis niinku se on nyt, se oli viime vuonna ekaa kertaa ja Kaljaleena on nyt jo semmonen, että jos me ei saada Kaljaleenaa tänä vuonna ollenkaan, niin mä petyn. Ei kyllä ilman Kaljaleenaa ei tällä pysty maailmaa. Toi kestä, on kyllä hyvä. Ei kestä ollenkaan. Se on jotenkin niinku tullut niin ikoniseksi, vaikka se viime vuonna vasta onkin. Sly pelit yleisesti. Olutta. Joo. No tietysti ilman Paavoa miitti ei olisi täydellinen. Hyvä vastaus! Ilman Franssia miitti ei olisi täydellinen. Hyvä vastaus. Oikeesti tää oli vaan peiten vastaus. Mä vihaan heitä kumpaakin. Ota tästä poika. Heitti majoneesia. Kruunun majoneesia. Heitti majoneesia naamalla. I came! Siihen kasataan torni kaikkea. Sen konsolit ja kaikki sinne väliin. Operaatio televisio. Mikä se tuppi? Ota vähän custom, mutta toimii. Toimii. Katso yläkulmaa. Se on valmis. Pata on valmis. Kello on 12 kyllä. Tästä jää aina näissä miittivideoissa jää kuvaamatta ne niinku menomomentit, mutta vittu, me vedettiin litran tapsa saunassa. Ja nyt kohta on vittu naksun pattaa vuoro täällä ja ei saatana. Nyt on vuorossa pattaa saatana, ei saatana, nyt on pattaa. Pattaa löytyy, ai saatana. Kyllä maistuu näin saunaillan jälkeen vittu naksun napalmipatta. Kyllä maistuu. Tässä on sitä kuuluisaa pattaa, napalmipattaa. Makaroni. Tän parempaa ei vittu saa. Mitä helvettiä siellä nyt sotketaan? Se oikeesti kaatuu. Se oikeesti valunnoi puolella taas. Kyllä mä oon hengissä edes mitään. Se oikeesti valuu. Se oikeesti kaatuu. Mitä vittua? Ja pata on ihan vitu hyvää. Tän pitäis syödä. Ei kiitos. Suola on täydellinen. Ei tarvinnut suolaa. Jokainen päivä ennä salotettu täältä laiturilta, niin täällä ollaan taas. Eilen tosiaan tuli 9 ihmistä tänne miittiin ja vähän saunottiin ja
ryypättiin ja vedettiin tosiaan se litran tapio kumpikin gängi. Me mentiin viisi henkeä ja viisi henkeä meni saunassa. Kummatkin gängit veti litran vitun Turkin pippuri tapio siellä. Ja mulla nyt itellä ei ole krapula yhtään. Naksun napolmipata seivas kyllä meikäläisen päivän. Mulla ei ole minkäännäköistä krapulaa, kaikki on ihan hyvin. Kaikilla muilla ei, joillakin vähän muistikatkia. Ainakin pari ihmistä tainnut tuon puun takana käydä oksetamassa. Tänään tulee paikalle sussia ja petskiä. Katellaan mitä päivän aikana tapahtuu. Toivottavasti ei tule nuo pahentaiset pilvet tänne. Mitä sä näytit? Ei vettinä sellainen. Saksu, auta! Kaljissa on painava läski! Noniin, se on siinä. Täällä on työmiehet, jotka ei tee yhtään mitään. Jokaiselle oma sommelu täyttyy. Ulos kaikki mitä. Siellä tarvitsee nyt kaikki. Tässä on tulos. Jos ei lähemme kekälle. Tuli vaan sateenkaarta vaan tuli. Kävelen pois. Jäävä. Kylmä jäävä. Niin mun piti just soita megalovania. Mitä? Soita megalovania. Perkele, kun sataa. Siinä se nyt saatana on. Kaikessa komeudessaan. Et sinä vaan Kalja Leena. Kylmä huurteinen. Tuo haettu nyt. Sussekin niitä. Go vlogi. Go vlogi. Mitä katsotaan? Tupla vlogi. Ai niin tuo. Joo, lähti rikko. Vittu, se muuten sois auto sun tästä puutuutti. Kannukoski, kannukoski, kannukoski. Oli se yllättävän simppeli sitten, kun pääsin teillä pelaa. Ei mitään dokaaminen. Saatana, kuluttanut kaikki bensat tällä väliin. Kaikki bensat meni. Filmaa, kun me tulen huoneeseen. Meidän saunan läpi. Kello on 5, Naksu. Niin, nyt kyllä meillä. Ihan hyvin tajoon. Aurinkolla sit tulee kyllä hyvin käyttämättä. No niin, tervetuloa minun kokeilun nurkkaukseen. En tiedä mikä vittu tässä tullut, mutta viili. Se piti olla kermaviili, mutta sä ostit väärää viiliä. Niin... Mä otin ykkösviili ja siitä tuli vähän niinku viilimähistä. Voi vittu! Ei, saa maistaa. Saa maistaa. Testissä tänään. Tuli liisteri. Tässä on vitusti enemmän kuin normisti ottaa. No? Tää on ihan hyvä, mutta tää on liisteri mä sanon. Ihan oikeesti! Naksu! Tää on vaan asioita, missä mie onnistu. Reloading! Voi jo kyllä niin järkyttävää pasuunaa. Tämä. Niin. Heikä ole! Nyt syttää! Oliks toi sun? Peli auki. I'm Bond. Heski Bond. Kaikilla muulla on kaljet ja joku ei tavaa kapsaa. Sami Kuro, sä teit Sami Kurosen. Sami Kurosen. Tämä on Piinas Kannonkoski Miitti. Yeah. Kaikki eivät ole paikalla. Minäkin speedrunaan tämän, mutta senkin kunniaksi en tule tätä vain näytille. Sillä, uskon teidän huostaanne, Tapio neljännen.
Tapio. Viidennen. Tapio. Kuudennen. Nyt summonataan. Minä sain kasteen. Minä määrään tahi. Selkää. Grillimaistelija on Kurosen grilli, Kurosen viini täällä. Kaikki hoituu. Ei muuten kuin suuhun vaan. Saatiin hyvä tässä pelissä. Pelataanko uudestaankin vielä? Voi tili vittu! Variseja täynnä tämä maa. Joka kylä ei peltorni koristaa. Ja minä olin Titanic, jättiläinen Titanic. Viimeiset akut käytetään tähän tärkeään videoon. Tiistai päivä, ilta, just tultu saunasta. Kova meno. Juu. Vitun Club Mix-efekti. No hai, se oli Club Mix-efekti. Pelastui. Kato, täällä on hattaroita. Joo, yksi. Se on vahtokarkki. Eiku niin. Hattara. Punainen on rakkauden väri. Musta kuus. Vittu. Sieltä. On miun laittama. Tää oli Koskenkorva Peach. Okay. Oh, no niin. Peach. Okay. Kovin kauan pisti. Niin, no, tämä näyttää erittäin hienolla. Saanko me tollasen dati saanut? Kameramiehen juoma löytyy osoitteesta. Ei mikään. Run. Se on musta 2.6. Tämä on Pouva. Kopparberia. Juu. Tuota, Baileys maistuis. Maistuis. Mitä? Ei mä nyt siis... Punainen 30. Se on siinä. No niin. Okay. Eli mulla on säntsi saa. Ja sitä viinaa. Oi saatana. Ei vittu, no niin. Se jäi viimeiseksi. Eikö se ole sama vaan niinku nyt juua tuota suora? Tää ei maistu 60-seltä, mutta tää on alkoholipitoista. Kuka on vetänyt sen 60-sen jo? Cheers. No sehän on vanha kunnon tapio. Siihen joit sen. Ne noinko? Joinko? Näin. Se oli vittu... Mitä ton 60-nen siis? Mikä tää sitten? Sä sanoit, että se oli tapsa. Joo, se oli tapsa. Eli toi oli tapsa. Läski. Joko se lähtee päivä käynti. Startti. Reload vettä. Reload koodin kylpyvettä. Tussa vastaan. Julius Baffler. Joo, elikkä... Oikea optimisti käärimistä. Minä olen se, joka sanoi viime miittivideossa Sienjää! Sienjää! Teitte Depen kanssa sienjää. No joo. Siellä on kosken laskijaa ja herkkusienen tuota jalkaa tuommoista muussattu ja heitetty kompona tolleen yhteen, niin joo. Hyöty käytetään se jalat siitä hyvin ja tulee semmoinen kiva tekstuuri siihen. Sitten täällä tulee jossain kohtaa parsaakin. Parsaa! Joo, ja sitten meillä on kanan sisäfilettä. Oi. Meillä on uusia perunoita. Oi. Kyllä näistä grillisetit kehkeytyy. Krassis. Liikennisikö siitä minullekin yksi parsa sitten? Ei. Voi olla. Mä syön 308. Mä syön yksin kaikki 8, niin saan. Kyllä mä veikkaan, että siitä tarjoutuu. Joo. Yrkkyä. Sen sovitaan.
Haluatko vielä Jepe yhden meidän sielistä? Se haluaisi osallistua meidän sieliin. Kaksi mulle. Monta sä syöt? 7. Aha, okei. Okay. Onko me usko, että tuo pekonin rasva niin kuin auttaa siinä, että nuo... Ei mene pekossa sieniä! Jos haluat jonkin verran auttaa, niin voisiko avata muita pekon... Onks Ravi palannut teltta, kun ei auta peliä? STP tuulitikkuja. Sillä onhan suolainen. Heti meni muudeksi. Mistä se oli? Meneekö kun mä nojaan eteenpäin? Mistä se? Miten se savu on liikaa jo? Marko! Saatko? Sampo pode kalte, kalle pode sampo pode. Tää varsinaisesti trappremiksi. Okei. Trappremiksi. Ja illan grillisetit on jälleen suoritettu. Sienet, kanan sisäfilettä, possupihviä, vitusti salaattia, uusia perunoita, parsaa. Täällä on vittu kaikkea ja nyt me syödään. Skool! Skool, kips. Ai. On tää kyllä vittu mukava. Mä tiedän, kun tästä puuttuisi jotain. Oi, kato! Wow. Mistä me saatiin? Nyt ei puutu enää mikään. No niin. Mitä köyhät? Tää olipas paska. Ei kuulu, sun pitää lisää joku. Kling, kling. Se on mällipalja. Ei. Se on muistakaa muuten nostaa kuutin kuteiden mertsiä ja Naksu on hieno mun malli. Naksu on mun vakio malli ja hän esittää mertsi tuotteen. Joo, menasin! On pohjan tähden alla, tää koti mulla mainen. Mä elämästä laulan. Siis loistakoon Shanghain valot ja valaiskoon yötä New Yorkin valot. Katsuvien silmäni ja nukahjan sun vieres viimein. Lähtäys on mennyt paikoin, on puhdasti kuin hankien. Illan tuulen katoaa ja tummun aina voi. Hyvä! Pimputa sitä kitaraa! Pimputa viimeistä päivää! Tee se! Ei se, että meillä oli hetkemme, eikä se, että meillä oli heikomme. Suomi kuulee kerrasti, kun taas selkäseen. Hashtag selkää! Vain menin siniseen ja kojallin. Me jalat jylisteen. Jaaha, tää on tää perus ongelmatilanne, tuo Kannukoski on semmonen paikka, että täällähän ei kiitetä mistään, ellet sä tuosta itte esille, että sä oot jotain tehnyt. Ja mä täytän tän veden. Kummasta luovun? No, ehkä tällä kertaa luovun oluesta. Heitän ämpärin pois ja haen vettä. Nyt tiedätte, kuka vedet toi saunaan. Ja ne haetaan suoraan järvestä, koska Paavo ei asentanut vesipumppua oikein. No niin, sieltä tulee. Perkele! Eihän näillä saatana löylyjä vielä saa, mutta näillä mennään.
vittu, puolet tippu matkalla. Ai vittu! Saunan täyttäminen on kovin vaikea toimenpide. Ei tällä määrällä saa mitään. Rohkeasti vain. Noin! Sauna on valmis. Missä mun kaljo? Se jäi sinne saunaa. Oi vimpelin veto. Koska Kannonkoskella, kiitos, ei seuraa ikinä perässä. Ei ikinä. Kannonkoski on täynnä itsekkäitä kansalaisia. Hävetkää. Olisiko kellään aiheen taito? Tämä tuli videolle maksi. Emme huomannut. Ullan ruokahuoltamossa. Meillä on 300 läskeilemässä. Me otettiin kaikki jotain tähän ja sitten me otettiin vielä toiset kotiin, että niinku, nyt on huoltamopäivä, pihalla sataa. Tämä on täällä heti rohmuomassa, vaikka justiin saa pieni ruoata. Never stop the madness. Heidät otti makkaraperunat ja hampurilaiset mukaan. Mä otin hampurilaisia makkaraperunat mukaan. Meillä on tällainen hyvä jako. No, mutta pojat, minkälaisen kouluarvosan antaisitte näille ruuille? 5/5. Voisi olla semmonen 8.5. Juu, kyllä. Oi joe. Hyvän puolella on. Siinä on talissa. Älä kuulua. Mihin me mennään? Ilmaan, ilmaan. No niin, keilhallisuunnitelma voi ihan tuota pikaa alkaa. Me vedetään tosta vielä nämä lääkkeet ja... Pyöränpöytä ritaali kokoontuu tänne. Paavo ohjaa jonnekin ihan eri paikka. Yks. Mitä? Ihan hyvä peli, tullaan kanssa uudestaan jätkä pelaamaan. Kato mitä Jose! Kato melkein! Oi, kato! Liukastu! Kaadu! Oli se kaato, mutta sä kaadoit itse. Mitä sä venyt? Tupin keilaamaan eikä joogaamaan. Hei, olen tohtori Gerhard. Etsimme parhaillaan testaajia uudelle mieskuntoa parantavalle tuotteellemme. Testaajat ovat innoissaan mahtavista tuloksista, jopa 8 senttiä pidempi penis 2 viikossa. Jos haluat kokeilla tuotetta ilmaiseksi, klikkaa videon linkkiä ja tilaa itsellesi ilmainen pullo tänään. Kello on yli 1 yöllä ja saunas on jengi ja meillä on täällä pienehköt yölliset grillimätöt tulossa ja häkämyrkytys lähellä. Meno on korkealla vielä. Meno on vielä korkealla. Vaikka tänään oli kyllä vähän tällainen sateinen päivä, niin oli kyllä mukava päivä, kun käytiin keilaamassa ja pelattiin Hitleriä ja saunottiin ja käytiin ruokahuoltamolla, niin kyllä tästä hyvä mieli jäi tästä päivästä. Niin no sen tyttö. Siinä pitää. Niin, no niin käydä. Mä näin hyvää unta niin kuin premissi uudelle Skifi-elokuvalle. Oho. Kyllä mä näin sellaista unta, että on semmonen rekkakuski äijä, jolla on 3 lasta ja
avaa niinku galaksien välinen pedofiili, kidnappaa ne avaruuteen. Ja se ei voi lähteä perään, koska sille ei ole varaa niinku avaruusrekkaan. Mm. Niin sit sen täytyy pölliä avaruusrekkaan ja lähteä sillä avaruuteen, koska on käynyt avaruudessa. Jep. Se on kyllä premissi. Kyllä mä näin sen silmin, kun mä työllä uneksi. Ei alka menkö! Ei! Ne jättää meidät tänne yksin. Ne odotti tunnin ruokia ja sitten ne söi. Ja nyt me odotetaan meidän ruokia täällä. Meidän pizzaa ja kebabihampurilaisia. Pizza time. Oh boy. Oi vittu. Mä voin valita se makkara tuohon noin. Nyt minä olen uusit hoon. Valvo, nieletkö vai syljetkö? En mä takaa nielet. Ottaa tapsupullo. Meillä on tehtävää. No niin. NYT nyt. On. Tässä on. Ei toimi. Laita pois. Kello on 2:30 perjantai-iltana. Mitä sorsia tuolla menee? Mikä ilta, kun äijät on täällä? Sauno Tiia, tämmönen perus. Siellä on sisällä aikamoinen sekoilumomentti päällä ihmisillä. Kaikki on ihan vitun aineissa. Kalja Leena ei oo päässyt ulkoilemaan nyt paljon. Kyllä tässä mielessä on ollut niin kylmä ja tuulinen ja satteinen keli. Vaikka mä teen kahvin, aina se maito on loppu. Tää on jo toinen kerta. Tää on tuuri. Pölkkä. No niin! No. Kattokaa sitä ja oppikaa. Mä sanoin, että tää on noppaa perkele painotettu. Ja pöytä on vinossa. Tää on muuten ihan vitu vino tää pöytä. Just sanottiin eilen, että se on, että pizza-efekti on se, että on silleen vittu kai tää yhtäinen pizza, mutta sit kun jollain siinä vieressä on, niin nyt kyllä tekee. Niin, ja toi on helvetti hyvä näköinen pizza, joka on kaiken pahuuden päällä. Jami on aito, eli pizza ja viini, ihan kuin italialaiset ravintolas olis, ja musiikki soi taustalla. Minä menen kohta töihin. Hyvä todottu. Vaikka sä niin paljon valitteletkin kaikesta, niin kyllä säkin oot tollanen vitu sossu. Kaikki muut on täällä työn touhussa ja tai siis minä olen johtaja, niin minä vaan istun tässä. Mutta kaikki muut on työn touhussa, paitsi tämä mies. Mä oon tehnyt ihan vitusti hommia, niin mä istun tässä. Joo, saa sitä vähän taukoa. Mäkin oon tauoa. Vahinkin desinfioituu. Ei mitään, ei mitään. Ja kämppä tuoksuu aivan ihanalta. Jep. Kyllä tänne pitää jättää semmonen Tapio-ominaishaju leijumaan. Joo, no vessassa on sen verran tunkasta, että... Pystelepä, pikkuja kuulantaa jokaisen saa pietoa kehittyä saakka. Eiks meni vielä kauemmas? Se oli nyt tässä. Itikko mökki vetää lattialla surmeen tälleen. Sitten. Mitäs täällä on likaa vielä? Jesse, äkkiä eiks. Äkkiä niinku se Timurin kanssa. Jesse, äkkiä Paavo hoomaa kohta sun trollauksen. Jesse, äkkiä. Ei siellä sulle, nopeasti äkkiä. Vauhtia. Nyt on juosta ikuisesti. Jahti alkako. Viitti on tulossa päätökseen.
Vittu pöymeenkö? Mä oon syöksynyt meitä enää yhtään. En siis enää päivääkään oon syöksynyt tätä poukkoa. Mitä? Mä vihaan tätä kaikkia, mutta tungita tänne mökille joka vuosi. Mutta me laittaa pakkelit naamaan ja me laittaa jatkoille. No niin, ja jatkot sitten mun ja Jamin luona tänään illalla. No niin, nähdään siellä. Nähdään siellä. Okei. Ei mitään. Hei, yes. Ystäväni. Moi, moi, moi. Ensi kertoon. Mä en oikeesti heittänyt sitä imuriisin yläkenttää. Mulkku! Patkolognese. Hei, hei. Viimeinkin ne saatana kusipäät lähtee. Sitten vielä nämä. Hei hei vaan. Heippa! Keskisormia näin. Mikä on Meetin motto tai mikä voisi kuvata tätä Meetia parhaiten? Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! Missä aika liian? Tää on viimeis life. I'll be back! Joo, joo. Vanhan kansan sanonta, sauna, viina ja terva. Ilman alkoholia ei menesty. Kaljaa saa aina lisää. Viikkotaikoks kaljalla pistetään remmat. Mitä? Mitä tapahtuu? Asia. Mitä tapahtuu? Never stop the madness, niin kohta vedetään. Löyly välissä. Hyvä ruoka, parempi mieli. Ai, keksit itse. Joo.